Moi, täältä lähdettiin Helsingin tuomiokirkon rappusia alas kohti Senaatintoria. Täältä on aika kivat näköalat. Varsinkin kesällä, kun on nätti sää, niin yleensä nämä rappuset on ihan täynnä väkeä. Joo, nyt on vähän hiljaisempaa. Joo, on vähän vilposta ja koronan vuoksi ihmiset pitää etäisyyttä ja eristäytyy koteihinsa, niin täällä on tosi vähän väkeä.